Grillaaminen on lempipuuhaani ja siksi ajattelin kertoa parhaita grillausvinkkejäni, joiden avulla voit grillata helpommin ja fiksummin. Sytytysnesteen lisäksi grillin sytyttämiseen on useita eri vaihtoehtoja. Varaa hiiligrillin lämmittämiseen puoli tuntia, mutta jos et halua odottaa, voit sen sijaan kokeilla sähkögrilliä. Se sopii erinomaisesti grillaamiseen sisätiloissa, kuten tänne. Hampurilaiset maistuvat aina. Ja mitä jos kokeilisit kasvisvaihtoehtoa? Tällä voit muotoilla täydellisen pyöreitä pihvejä. Grillaa lämpimällä ritilellä, jolloin tarttumisen riski on pienempi. Varmuuden vuoksi voit voidella ritilän öljyllä ennen grillaamista. Jätä grilliritilä yöksi nurmikolle, niin se on erittäin helppo puhdistaa siihen kertyvän kasteen ansiosta. Grillaamiseen kuuluu olla helppoa, niin että sinulle jää enemmän aikaa seurusteluun vieraiden kanssa. Grillaamisen iloa!